Kim Strömberg, aloitetaan klassisella, eli miltä nyt tuntuu, kun on 2 vuoden jatkosopimus takataskussa? No tosi hyvältä, että tämä oli tavoitekin tavallaan, että jatketaan täällä ja loppupeleissä oli helppo päätös. Mitkä oli ne syyt, joiden takia halusit jäädä nimenomaan Lumon areenalle? No kyllä meillä on hemmetin hyvä joukkue täällä, hyvä ilmapiiri ollut ja meidän perhe on viihtynyt täällä tosi hyvin. Se oli iso asia itselle kanssa. Jos mennään viime kauteen, se oli sulla henkilökohtaisesti aika upea. 50 tehopistettä ja liigan pistepörssin 8. sija. Miltä nämä lukemat kuulostaa? No hyvältä tietenkin, että täytyy tässä vaiheessa nostaa tietenkin esiin meidän joukkue. Joukkuetuki oli niin kuin loistava mulle ja ketjukaverit. Ja kyllä niin kuin iso juttu siinä oli myös, että meidän ylivoima toimi, että sitä kautta tuli paljon pisteitä. Osasitko ennen kauden alkuun odottaa tällaista? No, ei tietenkään, mutta joo, tiesi, että hyvin on tehnyt hommia tässä ja niin kuin oli vahva vire päällä, että kyllä mä odotin hyvää kautta. No, kausi päättyi viikko sitten aika dramaattisella tavalla. Miten toi korona-asia otettiin joukkueen sisällä vastaan? No kyllähän se aikamoinen shokki oli, että toisaalta se oli odotettavissa, tuossa oli muita sarjoja suljettu jo. Ja näin, mutta tietenkin pettyneet fiilikset. No, päätös lopettamisesta oli varmasti oikein, mutta kuinka paljon harmittaa, että KK ei päässyt nyt noita historiallisia playoffseja sitten tänä keväänä pelaamaan? No joo, ei sitä kovin usein pelaaja urallakaan. Moni ei pääse edes kokemaan playoff-otteluita. Että se on niin kuin kuitenkin iso asia ja se jäi kyllä harmittaa itseäkin. Meillä on niin hyvä kausi tässä menossa. Mutta minkäs sille mahtaa? Tämä oli KK:lle myös kaikkien aikojen kausi tähän mennessä, mutta miten ensi kaudesta tehdään vieläkin parempi? Jatketaan siitä, mihin jäätiin meidän joukkue. Toi työmoraali pitää pysyä samana ja sitten meidän pitää rakentaa semmoista hyvää positiivista ilmapiiriä. Ne on ne isommat asiat.